Terppa! Eli tänään mä teen tän Bean Boozled Challengein. Ja nää on näitä äklöttäviä karkkeja, joten mua todellakin pelottaa tää. Ja mulla on siis tosiaan vaan tällainen pussi, kun mä en vittu nostaa sitä rassia, kun se maksaa ihan sairaan paljon. Ja mulla on tässä oksennuspussi varmuuden varalta. Sitten täällä on nää laput, että mä otan täältä. Ja sitten mikä karkki. Ja sitten täällä on näitä karkkeja. Täällä kuulossa myös. Ja sit mulla on voileipä, koska sitä on hyvä syödä tälleen näin. Koska se ottaa sen pahan maussusta pois, mutta ei mitään muuta, vaan mennään suoraan videoon. Eli mä aloitan ottamalla täällä nyt lapun ja tää peli loppuu silloin, kun nämä kaikki maut on tosiaan otettu täältä. Joten aloitetaan. Mä pelottaa, mikä täältä tulee. Päärynä. Eli täällä lukee näin. Mehukas päärynä tai... Mikä se toinen oli? Räkä. Niin, tai räkä, joten nautin tästä täysin siemauksen. Se on... Tämä. Joten syödään. Se oli tosiaan tää räkkää. Hyvä. Peace. Seuraava. Lime. Tai leikattu nurmikka. Tää ei oo niin paha, koska mä syön näitä ennenkin. Tällainen ja syödään. Nurmikka. Ei tää niin paha. Mulla on tässä ollut paljon pehmi. Seuraava. Popcorn. Tai mätääntynyt kananmuna. Ja se näyttää tältä. Ja ei kun suuhun. Mä oon kananmuna. Miten mä saan noita pahoja? Ei oo yhtään kipaa. Seuraava. Persikka tai oksennus, tää on paha. Tää on paha. Nautin erittäin paljon. Toi oli... Okei, kun mä söin tätä, mun mennessä itseltäkin tulla oksennus. Sopii hyvin teemaan. Seuraava toi oli ihan hyvä. Hei, tuu tänne. Suklaapannukasta tai koiran ruokaa. Jam, jam. Syödään. Koiran ruoka. Täällä niinku vettä siinä, niin sitten mä olin tuskissani. Seuraava. Kookos tai oliko se nämä
kookos tai nämä vauvan pippupyyhkeet. Kookos. Jes, tää on hyvä. Mutta ei kyllä maistu kookoksella. Mutta on silti hyvä. Sitten täällä on 2 viimeistä. Mustikka tai hammastahna. Ja mitä vitsiä, täällä ei ole sinisiä. Okei. No, kummaskin tällainen. Hammastahna. Mut ei tää kummaskaan paha, koska hammastahna on hyvä huonon jälkeen. Sitten seuraava. Lakritsi. Tai haisunäätön pieru. Mua pelottaa tää ihan törkeesti. Tyn. Leipää. Se on niinku se pierun haju, niin se valtaa mun sielu. Viimeinen. Karkki tai siis me ollaan varma, mikä toi on toi buttered popcorn, Caramel corn. Niin. Caramel corn tai moldy cheese. Tän näköinen. Maistetaan. Vuoro. Hyvä. Mä en ole ihan varma, mutta meillä on vielä tuttifrutti. Mun ehdittiin kirjoittaa johonkin lapun, mutta tuttifrutti näyttää tältä. Eli se oli tuttifrutti tai haisevat sukat. Tuttifrutti! Oh my god! Siis oikeesti. Tää on mun pelastus. Mä en ole ihan varma, mitä muita vielä on. Mun mielestä mä oon nyt maistanut kaikki. Oon mä. Joo. Niin toivottavasti että tykkäätte tästä videosta, koska mä uhrauduin teidän takia. Mutta ei mitään muuta, vaan nähdään ensi videossa.